Radio Classic on käynyt katsastamassa Petteri Saarion Veneneito-elokuvan. Se on koko perheen seikkailuelokuva ja tässä on ohjaaja Petteri Saario. Tällä kertaa kyseessä ei ole fiktiivinen elokuva, vaan oikeastaan luonnon puolesta halutaan tässä puhua. Mistä elokuva-idea oikein lähti? No, ajatus lähti siitä, että lapsille ja nuorille tehdään hyvin vähän dokumenttielokuvia, jotka tulee teatterilevitykseen, ja luonnosta vielä vähemmän oikeastaan aikana, jolloin niillä on suurin tarve. Ja sen takia mä halusin nyt tehdä tällaisen elokuvan, jossa kokijana ja näkijänä on tuollainen 13-vuotias tyttö ja vähän myöskin parikymppinen hänen serkkunsa Antti. Ja kerro päähenkilöistä, kuinka vaikea oli löytää päähenkilöt elokuviin? No, ei ollut kovin vaikea löytää, koska tämä opastaja on mun poikani ja päähenkilö on veljen tyttö, niin tunsin heidät hyvin, hyvin entuudesta ja tiesin, että heillä on poikkeuksellinen suhde luontoon. Ja sellainen tämä Emika-tyttö on hämmästyttää mua niin kuin joka kerta, että hänellä on, paitsi että hänessä on semmoinen poikkeuksellinen rauha ikäisekseen, niin hän on myös hyvin kärsivällinen ja kutsunkin häntä lintukuiskaajaksi ja vähän kalakuiskaajaksikin, että hän niin kuin jaksaa ja malttaa ja luonto aistii sinne, tulee hyvin lähelle. Aivan. Tällaisen elokuvan tekeminen, jossa on mukana sekä ihmisiä että sitten ollaan ihan tuolla luonnossa, ne vaatii myöskin kärsivällisyyttä ja aikaa, niin kuinka pitkä prosessi tämä elokuva oli kaiken kaikkiaan? Se oli semmoinen 3 vuotta suurin piirtein, että luonnon kuvaaminen tosiaan on erityisesti Suomessa, mutta varmasti muuallakin se on aikaa ja kärsivällisyyttä vaativaa touhua, että meillä on hyvin semmoinen herkkä se luonto, ja kun on 4 vuoden aikaa, niin jos joku menee ohi, niin pitää odottaa taas 1 vuosi lisää, että siinä mielessä kyllä siihen aikaan saa palaamaan. Kyllä joo, ja huomasin, että tuossa oli komeat lumet Saimaalla ja oli suorastaan täydelliset säät, mutta pystyykö ihan säätä sillä tavalla odottelemaan, kun luontoelokuvaa tehdään? No, eihän sitä tietenkään pysty, että ei voi tilata seuraavalle viikolle tai jonkun kuun alkuun sopivaa säätä, että sen takia niitä kuvauspäiviä tarvitaan paljon, että sit on vara valita. Ja tietenkin mä oon monesti sanonut, että hyvä tuuri on osa ammattitaitoa, että meillä oli tässä kyllä sillä tavalla hyvä tuuri, että säät aika lailla suosikin, mutta kyllä siellä sitten tietysti tuli vietetty aika, jolloin ei oikein saanut mitään kuvattuakaan, kun tuli semmoiset kelit. Aivan. Petteri Saario, tämä elokuva on suunnattu erityisesti nuorille ja lapsille, mutta siitä voi kyllä nauttia vähän vanhempikin ihminen, mitä mieltä olet? No joo, mä oon kyllä sitä mieltä, että se sopii ihan kaikille ja mielellään tietysti myös tämmöiselle niin kuin koko perheelle tai isovanhemmat voi tulla lastensa kanssa tai vaikka keskenään, että meillä oli ennakkoesitys Helsingissä Kinopalatsissa, niin oli hauska havata, kun siellä oli, tai en muista, että olisin koskaan ollut tämmöisessä elokuvateatteriesityksessä, missä se ikähaitari oli niin suuri, että se oli ihan jostain 5-6 sitten 70 vuotta eteenpäin, ja kaikki tuntui viihtyvän, ja lapset jaksoi hyvin katsoa koko elokuvan, että se vähän jännitti, mutta että kun lapset on nykyään tottunut siihen, että koko ajan semmoista niin kuin hirveätä ilotulitusta ja levotonta meininkiä monesti, niin tämä on semmoista vähän toisenlaista kerrontaa, mutta lapset kyllä niin kuin todella hyvin jakso katsoa, ja sitten tuli hyviä kysymyksiä jälkikäteen, että selkeästi niin kuin myöskin hyvällä intensiteetillä katsoivat. Aivan. Ja yksi varmaan salaisuus siihen, että miten tätä jaksaa katsoakin alusta loppuun haukuttelematta kertaakaan, on leikkaus, joka on todella upea. Eli tähän on panostettu ja myöskin tähän äänimaisemaan on panostettu aika lailla. Joo, mulla on ollut ihan loistavat kumppanit tässä. Närsen Matti, joka on leikannut tämän, on mun mielestä ihan maan kärkileikkaaja ja todella lahjakas ja kaikille vielä erittäin mukava mies. Ja Kanervan Markku, joka on tehnyt musiikin, on ihan huippusävältä ja säveltäjät on ollut ihan älytön ilo tehdä. Äänisuunnittelija Joonatan Hietonen on mun luottomiehiä ja oikeastaan niin kuin meillä kasvanut tähän duuniin. Tuli ensin harjoittelemaan, lähti sitten opiskelemaan ja tuli takaisin tekemään meille äänisuunnittelua. Että on tämmöistä ryhmätyötä ja on mahtavaa tehdä hienon ryhmän kanssa töitä. Tämä lähtee nyt levitykseen sitten ilmeisesti elokuvateattereihin. Mitä tiedät, mihinkä tämä on oikein menossa? No, nyt on ensi ilta elokuvateattereissa on 5.4. joissakin 6.4. ja se on aika laajasti lähdössä, että eilisen tiedon mukaan noin 50 teatteria eri puolella
maata alkaa sitä levittää, että luulen, että tulee vielä lisääkin, että siinä mielessä se on tämmöiselle dokumentaariselle elokuvalle kyllä erittäin paljon, että siinä mielessä on ollut hauska huomata ja kyllä tässä on kansainvälinen levityskin suunnitteilla. Onko jo tiedossa jotakin? No kansainvälisestä levityksestä sen verran, että ollaan käyty tuottaja Elina Pohjolan kanssa tästä elokuvasta kertomassa vähän eri puolilla ja kovasti on kiinnostusta ollut, mutta hän tietää sen tilanteen paremmin, että mulla ei ole nyt ihan ajankohtaista tietoa. Selvä juttu. Petteri Saari, on nyt tämä elokuva saadaan levitykseen tässä piakkoin, niin onko jo seuraavaa projektia tiedossa? No kyllä, kyllä nyt on tiedossa työn alla on metsiin liittyvä dokumentaarinen elokuva ja sitten myöskin Yleisradiolle TV1 on tekeillä tämmöinen vesiluontoon ja veden merkitykseen liittyvä dokumentaarinen sarja. Ja tulee näillä tietysti 30.12. alkaa tulla TV1 nimeltänsä Ahdin valtakunta. Mutta kyllä tämä on ollut niin kiinnostava projekti ja mä en ole koskaan aikaisemmin niin kuin lapsille ja nuorille suunnattua dokumenttielokuvaa tehnyt. Että mä luulen, että tämä saa jatkoa. Sitä odotellessa, Petteri Saario, kiitoksia haastattelusta. Joo, kiitos vaan itsellesi.